Olavi on elokuvan ehdoton päähenkilö. Olavi on ihminen, jonka oletetaan jäävän eläkkeelle milloin tahansa, ja itse hän pyristelee tätä vastaan. Ja tässä on kyseessä päähenkilö, joka näyttää niin kuin antiikkikauppiaalta, tämmöinen kultainen isoisä, jos kuitenkin on pimeämpi puoli. Tässä on henkilö, joka on uhrannut elämänsä työlleen ja antanut työlleen melkein kaiken aikansa. Ja sitä kautta suhteet omiin läheisiin on todella ohuet. Otto. Ei se mitään, en mäkään ole sua tuntenut. Niin kysymys on tässä elokuvassa mulle hyvin paljon siitä, että kun ihminen saa toisen mahdollisuuden, niin osaako hän tarttua siihen? Vai tekeekö hän kaiken samalla lailla, että halua muutokseen kyllä on, mutta onko sitten kyky muuttua ihmisenä?